Mä haluaisin rap battlen. Rap battle. Ei susta oo minkään. Ei vai? Tiedät, että sä oot täys nolla. Mä tiedän nää kuviot. Ihan 6-0. Joo. Okei. Ja kuulostikin vähän oudolta, mutta mua ei kiinnosta. Mä heitän rimin paremmin kuin sä. Sä haiset ja löyhkäät. Et koskaan muista nostaa sun housuja. Jos ihme ettei sieltä lennä kolikoita. Aika säälittävää se, ei kannattaa mun flowta ja koita pysyä perässä. Perässä. Mitä tuolla oli olemassa? Sä sanoit pari sanaa. Ihan randomina, eikä se edes rimmannu. Ihan niinku tosus mukaan järkeä. Päästiinkö sä vois kaasuja? Jäbä on semmonen pikku pieraskirja, ja sun riimeistä menee ihan silmät kyyneliin. Tajut sä, mulla on tunteet tässä pelissä. Mut silti mä voitan tän pelin, koska mä oon ykkönen. Tuo ei vieläkään yhtään parantunut. Noi sanat ei vieläkään rimmaa. Tajuuko sä, että sun pitäisi ehkä nostaa vähän ylemmäksi sun rimaa? Sulla on tommonen vammainen flex with lippis. Hei koira, miten menee? Oot sä aika söpö? Kato nyt, meidän koirakin ihmettelee, mitä sä heität. Et sä ymmärrä, kukaan ei ymmärrä sua. Sun riimit on niin sääittäviä, että mua itkettää. Koitan nyt keksiä jotain mun mieltä piristävää. Okei. Mä sanon sulle suoraan, sun silmät on kyynelissä, etkä sä keksi mitään uutta. Sä toistat vaan samoja juttuja. Ja siinä ei oo mitään järkeä, koska se kuulostaa kauhealta. Mitä sä sanot, mä en kuule? Pitäisikö sun laulaa vähän kovemmalla volyymeilla, Ehkä tää on säädettävää settiä, mutta meitä sentään yrittää toisin kuin sinä. Jos sä oot ihan nolla, mä päihitän sut 6-0. Tuo oli tosi sama juttu, minkä sä räppäsit alussa. Keksi uusia juttuja ja sitä paitsi Älä vois mennä siivoon huoneen, kun sut tästä ei tehdä räppäilyä ole muutenkaan. Mä just siivosin mun huoneen. Sä haisit vieläkin pahalta. Ai niin, ja jos sä näytät tuo lippis päässä kauhealta. Käännä se edes oikein päin. Flexfit on nössöille. Ja semmonenhan sä oot. Miksi sä laitat vaikka paitaa housuihin? On se ainakin parempi, kun et sulla näkyy persvakko koko päivän. Täällä on kovat puheet ja huutaa, mutta kuka kuulee? Kukaan ei kuule. Että yleisö koita keksiä jotain parempaa, mutta setti on ihan tajunnan räjähtävää, joo. Hei, niin milloin sä ymmärrät, että toi vieläkään rimaa? Taas mä saan sulle nosta sitä rimaa. Kuinka paljon painoa sä oot nostettua? 0,5 kiloa. Sä oot täys 0. Jätkä vetää samalla settiä. Koita keksiä parempaa, älä on neitiä. Pitäisikö mennä nukkumaan, on toi aikaa. Minä ja Eetti halutaan vähän laatu aikaa.